Ollaan Morkulla tiistai-aamuna. Ikkuna rikottu, ovi rikottu, poliisit on rynnänneet sisään. Eli sisälle ei nyt tällä hetkellä pääse. Ollaan täällä piha-alueella. Katsotaan mitä tapahtuu. Täällä on 3 poliisiautoa odottamassa. Kuuluu ääniä. Ilmeisesti siellä tulee seuraava. Okei, päästä Laura irti. Maijoja on ilmeisesti kutsuttu lisää paikalle. Poliiseja ainakin tuli lisää, iso lauma. Kiinteistön edustajia. Oletteko te Senaatti-kiinteistöstä päivä? Ja mä oon Tuija Hyykenen Tikka TV:ltä. Mikä? Tikka TV:ltä. Päivää. Hyvää päivää. Mä oon tästä hiukan uutisoinut tästä Morkkuvaltauksesta. Haluatteko te sanoa jotain? Ei me ei anneta haastattelua eikä lausuntoja ollenkaan. Miksei Senaatti-kiinteistöltä kukaan vastaa? Kun siellä on kuitenkin tiedotusosasto, niin kukaan ei sieltäkään vastaa, vaikka kuinka haluaisi kysyä asioista. Meillä on tässä tämmöinen tapaus, meidän täytyy nyt auttaa. Joo, ymmärrän. Joo. Autoja tulee aina vaan lisää. Pappa!
selvä. Onko palokuntaa näkynyt jo? En mä ole ainakaan nähnyt. Okei. Te olette tilannut. Saadaan noin yhdet irti toisista. Joo. Poliisit liikkuu sisällä. Muuta ei nyt näe. Siellä oli ainakin pari valtajaa kiinnittänyt itsensä aika lujasti kiinni sellaiseen pylvääseen ja nyt odotetaan palokuntaa. Siellä ulosvalu. Sankari! Ei tässä ole mitään järkeä tuollaisessa touhussa. Turhia työtunteja tuli taas. Noppakaupan! Tällainen määrä resursseja kantaa tyyppejä ulos talosta, niin Senaatti-kiinteistö antaa mastereiden koksua pitkin yötä.